tiedän, että me ollaan hyvän asian puolesta liikkeellä, mutta aina ei voi välttyä uhreilta. Me ajettiin tuossa autolla ja kaikkea me yritettiin väistää, mutta yksi on nenäpäivää ja koko vaellumaratonin takia menettänyt henkensä. Herra Fasaani. Fasaani ei tuu maanantaina duuniin. Ei tuu. Lindan kaasujalka oli sen verran kova, että se osui siihen etuikkunaan ja Halloween-bileet on saanut yhden haamun lisää. Mutta ei se mitään. Fasaani, never forget. Never forget.